Kun hikiset leffanörtit kohtaan, niin puhutaan vain ja ainoastaan timanttisista elokuvista. Ja tälläkin kertaa mulla on vieraina Karo von Rutenjelm. Tervetuloa, Karo. Kiitoksia, kiitoksia. Ja Ville Lähde. Kiitos, kiitos. No niin, ja... Eikö sä pistä sitä puhelinta paikalla? Sori. Halo? Reni Harliin tässä, moi. Tässä ohjelmassa puhutaan seuraavaksi minun elokuvassani. Okei. Puhutaan sitten. No niin, Karo, anna mennä vaan. No mulla sattuukin täällä olemaan sopivasti tämmönen läjä. Ui, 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 vittu Renny. Hei, all right, guys. Niin, Reni Harliin tässä, moi. Ja muistakaa katsoa hikisiä leffanörttejä, koska tässä ohjelmassa puhutaan seuraavaksi minun elokuvassani.